Hiiha morjesta vaan kaikille, se on Temessu täällä. Tervetuloa takaisin seuraamaan Jack 2, eikä se läpipeluta. Jatketaan tästä, mihin viimeksi jäätiin, ja hetkonen. Ihan kun mä olisin nähnyt... ihan kun mä olisin nähnyt semmoisen vihreän vilkkuvan pisteen äsken. Tuossa kartan, se oli varmaan omaa mielikuvista. Joo, mennään Vinin paikalle. Mä oon ehkä tiedä mikä tehtävä tää on, mutta en oo ihan varma, mutta katsotaan. Let's see. Jack, we've still got trouble at the strip mine. I think the Baron set me up. Actually, I think everybody's trying to kill me. What are you talking about? Those eco wells the Baron had us drill? It seems he never intended to pipe them into the city grid. It doesn't make any sense. You know, open eco wells will attract more metalheads. You've got to close them off. Now, these plasmite bombs should do the trick. Drop one into each well, and the blast will do the rest. Hey, be careful with that! Plasmite, huh? Cool! How does it work? Ah! I believe this is yours! Hey, not my problem anymore! No, really, I insist! You're the hero! No, Jack's the hero! Oops. Sorry. My bad. Great! Now you've armed the whole lot! Don't move! On second thought, move! Far away! Go through the portal and drop one bomb into each eco well before they all go off! You only have 2 minutes! Joo, tää on just tää tehtävä. Tää on just tää tehtävä. Nyt tulee kiire. Okei. No niin, pitää mennä äkki. Tää oli mun mielestä aika siisti tehtävä se. Okei, tulee eka. Nyt lähtee. Jop. No. That's one well down. Fire to go. Eihätä, jos me saatais tämän ekalla yrityksellä, kun viime jakso meni aivan hirveellä feilauksella. Oho, ai niin, mun piti hypätä, voi jättää. Nyt. Ei. Feilaamista. Okei, otetaan vauhti. Nyt lähtee. No mitä ihmettä, mitä tapahtuu? What happened? Miksi tää ei tee mitään? Anteeksi, mitä? Joo, me feilataan tämä jo nyt. Siis miksi tää... Tänne ei oo mun päivä. Mä kuvan tämän putkeen, kun mä kuvasin edellisenkin. Two wells of history! Four left! Mulla meni minuutti noitten kahden kanssa. Only a minute before we're toast, Jack! Joo, mä tiiän sen. Mulla on oikein ajastitsossa muistuttamassa, että meillä on ton verran aikaa. Three wells cooked. Only three to go. Nois. 3 jäljellä, mutta luulen, että emme ehdi. Koska mä tulin feilaamaan tossa niin pahasti tossa alussa. That's the fourth well. Two bad boys left. 2 jäljellä, missä ne on? 30 seconds left. Then we go boom! Dexter, teet hyvää työtä, kun sä yrität kannustaa mua ja kaikkea silleen. Muistat koko ajan, että hei, mehän räjäytetään tässä kohta. 10 sekkaa. 10 seconds left, Jack! Hei, yhdestä kiinni. Aha, mitä mulla oli noin lovit heiltit? Okei. Okay. Mä en tajua, että miten nää leijulauta kohtaukset on niinku meikäläisessä kaikista pahin kohtaukset mukaan. Koska mä en nyt onnistu yhtään. That's one well down. Fire to go. Boom. Two wells of history. Four left. Nyt keskity. Three wells cooked. Only three to go. 3 mennyt, 3 jäljellä. That's the fourth well. Two bad boys left. Ehkä mä hoidan tämän. Ei tuota. Vaan me hoidetaan tämän eka. Hyvä, kun se yksi oli vaan siellä piilossa koko ajan, niin vaikea sieltä nähdä. Noin, silppuri. Minuutti aika helppo nakki. Ei hätää, Dexter. Ai kattis, oho, mä oon hypänä X.
ei pudota. Oh oh. Nyt pitää ajoittaa. 30 seconds left. Then we go boom. Yes. Oh, mä tein sen. I did it. Bada bing, bada boom. Nyt viimeinen. Ja maali. Sali lähellä, melkein hyppäsin tuohon pimeeseen ekoon. Huh. Mä sain trofun, strip mine not yours. Okei, okay, aika ovella trofu. Strip mine not yours. What a brain wreck! Vin sure is scared of metalheads! And for good reason. I've seen what metalheads do when they take a city. The destruction, the killing, the devouring. The Baron's scheming will only result in this city's falling prey, like all the others before it. We must replace Praxis before it's too late. I am happy to say that you and your sidekick are causing quite a stir in our fight against the Baron. You hear that, Jack? You're the sidekick! Hey, Wise and Whisked, you, got something itching under your robes? They have ointment for that, you know. It's... just my aching bones. We have word the Baron is sending one of his large tanker ships out to the drill platform to pick up a load of ill-gotten eco. Go out to the drill platform through the warp gate and knock out that ship. The Shadow will send a team from the underground to pick up the eco later. Keep up the good work. We're counting on you. Siis... hetkonen. Meillä on, no, samankö me hoidetaan tämäkin. Paitsi hetkonen, se puhuu jostain chipistä. Jostain. Mulla on paha fiilis tästä tehtävästä. Jos se on just. Se ei oo, okei, se ei oo se, mutta... no, on. No, ei tääkään kyllä mikään hyvää tehtävä. Ainakaan mun mielestä, koska mä tykkään näistä turrettitehtävistä. Tosta ampuu. Tää ohja tuossa on niin mukavaa. Sitten hiljaa, että mä yritän vähän keskittyä tässä. Vähän ylikuumenee täällä. There he is! Shoot him! Take him out!
se liikkuu menee. Aha. Siinä kolme viimeistä. Yes. Mutta se ei vielä siihen loppu. Give me. 200 piti olla seuraavan pimeän päivityksen. Vielä on kerättävää. Pidän niitä tässä Jack 2, kun pystyy niinku, kun mennään niinku tällä, että me niinku kävellä ihan ehkä millään turritella mennä tai liivausolla, koska se vähän ei meikä, ei oo meikä juttu. Yritti tulla alaa kautta. Aha, nyt tulee nää sota-alukset. No ei oo kyllä kestäviä tykkejä. Sieltä. Sinne meni. Mitä? Et tosissaan, en mä turretissa, kun voi... Et ammu mua alas. Noin. Mä en oo tätäkään pitkään käyttänyt tää keltaista asetta. No. Olisiko tää meidän viimeinen turretti kohta tässä tehtävässä? Ei, mene siihen, noin. Mitä ihmettä mä en tehnyt tohon äsken yhtään damakin. No niin, siellä tulee taas sota-aluksi. Voisitko sä väistää vähän sotilas? Aha. Että on hyvä tää kontrolli. Tällainen päävasaiset kontrollit eikä pysty asetuksista vaihtamaan niin. Kun mä vaikka tattiin laitan ylöspäin, niin tää menee alas tää turretti. Melkein sais. No niin. Wow. Sunken ship tuli saatu. No niin, se taisi olla siinä sitten.
No niin, siinä oli Vinin tehtävä. Ensi kerran, tai sun mikki tohon. Mitäs tehtäviä? Meillä on näköjään kartta täynnä missioneita. Meillä on Kruulle, meillä on sitten Ouninin tuo telttakuva ja tuolla on sitten tuo mekaanikon kuva ja sitten tuolla on tuo amuletti, onko se amuletti? No sanotaan sitä amulettiksi niin ton kuvan, mutta ensi kerralla sitten me mennään tuonne amuletin luokse, tuon oranssin ympyrän luokse. Sitten ehkä mennään tuon mekaanikon luokse, katsotaan mikä on sen jälkeen niin kuin lähin, että onko se tehtävä sitten siinä, kun päästään tuo. Että onkohan se tuossa mekaanikon lähellä sitten, kun tehtävä on läpäisty. Katsoo sitten. Mutta kiitti, kun katsotte taas Jack 2 Renegadesin läpi peluuta ja mennään ensi kerralla sitten. Muistakaa tykätä, jos piditte. Ja muistakaa tilata kanavaa myös, jos kiinnostaa videoita ja ilmoituskello ihmisiä päälle, jos olette ne sitten ilmoituksivuista videoista sitten. Se on sitten Temetsu täällä oli. Temetsu. Miten vaikea lopettaa video? Liian vaikea. Ei mulla muuta. Meikäläinen oli Temetsu, kuten aina. Nähdään ensi kerralla, tyypit. Se on mun puolesta sitten. Moi moi!